Vanhan perinteen mukaisesti. Meillä olisi tänään testissä Rusty Rook, ei Rusty Hook. Ginger Beer asteikoltaan, vahvuusasteikoltaan 4.5. Mutta pidemmittä puheitta. Haju. Vähän semmoiselta istutulta saunan lauteelta tuoksahtaa, että joku on saattanut kankkunsa siihen levähdyttää siihen tuoksuun. Etäännymme, ei kun lähestymme huulien kautta. Niin, etteivät huulet kantaa. Inkivääriys ei välity niin hyvin kuin olisimme ensin kuvitelleet, mutta humaloideille jää paljon tilaa tässä viinalla maustetussa tehostespri, jossa vain oranssit reunat hallitsevat mielemme lujuutta. Olemme valmiit maistelemaan, mutta emme venytä tarinaa sen enempää. Juoma tulee tarjoilla chilledinä, ja chilledinä se on hyvinkin tarjoiltu. Me maistamme. Ja lopulta, loppukaneettina, inkivääri, eli ginger, tuottaa meille ehkä pienoisen pettymyksen. Se näyttelee jonkinlaista roolia tässä maussa, mutta se ei kuitenkaan täytä aistejamme semmoisella viileällä tuulahdukselta suoraan Norjan pohjoismetsistä, ehei, vaan pikemminkin se jää vähän underwhelmingiksi. Senpä takia Rusty Rook, luotettava perusjuoma, Kroumuurilta, suhteellisen yllättävä, mutta olisin toivonut heiltä tietynlaista rohkeutta sen inkiväärin kanssa, jos kerran se on heidän punchlineinsa, niin sen tulisi olla myös väkevästi läsnä. 3/5, motherfuckers.